Hello and welcome to Copycat Tube. I'm Hilda, a graphic designer and a YouTube video addict from Finland. If this is your first time here, this is a channel where I share with you my favorite YouTube content creators and then make some copycat videos with a Finnish twist. Today's senpai is a channel with a bit spooky atmosphere, and I'm really excited to try that out in my own copycat video also. If that sounds interesting, grab a snack, sit back and see how I will do. If, on the other hand, you are not so good with more or less scary or disturbing stuff, feel free to skip this one and maybe check out my other videos. Anyway, without further ado, let's go! I have a bit mixed feelings when it comes to the scary stuff like horror movies and such. When I was about 5 or something, my friend next door invited me to watch a movie with him and some other older kids from the neighborhood. I remember feeling very excited when they dimmed the lights and popped the VHS tape in the VCR. The other kids had picked a fun space monster movie, and let's say that it definitely wasn't for a 5-year-old kid with wild imagination. The movie we watched was Critters, as I found out almost 2 decades later, and while I now think the movie is absolutely laughable, as a kid I was terrified by those gnarling little hairballs. It took me quite a long time before I could handle any scary stuff, and even now I find myself from time to time making sure all the closet doors are shut before I go to sleep, or that my arms and legs won't stick over the edge of the mattress when I'm laying on my bed. Still, I'm somehow very intrigued by all sorts of scary and disturbing stories, and boy oh boy, isn't YouTube filled with those ones. As I told you before in my previous video, I like to play YouTube in the background while I'm working. Around the time I found the Reddit reading videos, YouTube started recommending me also horror story channels like Lazy Masquerade and Mr. Creepypasta, which I guess are similar in a sense that they offer narrated content and might include several different stories in one video. The thing about the horror channels, aside from the topics of course, is that they generally put quite a lot of effort into the mood creating aspects, like the visuals and the audio, so I found them very immersive. While I prefer not to watch these channels alone at night, they have truly helped me through many boring workdays. So is the case with the channel I'm sharing with you today. Let's read. I recently left my job at a private hotel in a nearby town. In the past few years, I've worked as a housekeeper in more than one small establishment, and they all operated in your average pay-by-the-night type of way. Let's Read joined YouTube in August 2014. The earliest video on his channel was uploaded the very next day and is titled Rosenmaiden Wiki. Let's Read. While Let's Read's early videos were not necessarily scary content, he quite quickly found his niche in reading aloud horror. First creepypasta, creepy stories passed around the internet, and nowadays scary stories from several subreddits, one of them being his own subreddit. Let's Read has also made 2 documentaries together with the scary story writer Sam Riding and visual effects artist Robin Mikaelsen, and several horror animation shorts with different animators. While I'm a bit dubious about how true most of these true stories are, I truly enjoy listening to them. Let's Read's voice is very calm and pleasant to listen to. I also love the visual side of this channel. The intros created by previously mentioned Mikaelsen really put you into the mood for some scary stories.
If you haven't yet, go and check out Let's Read's channel. But remember to come back as next is time for the copycat video I have made. By the way, I have three copycat principles for all the copycat videos I make. 1. No parody. 2. Something borrowed, something me. And 3. In Finnish. If you'd like to know more about these principles, please check out this video. In addition to these principles, this time I will be paying extra attention to the mood-creating aspects, especially the intro sequence. But how will I do? Let's find out. Taisin olla ala-asteella, kun kuulin kaverini isoveljeltä tämän jutun. Oli ollut kylmä ja tuulinen helmikuun päivä ja ulkona varmaan -20 astetta pakkasta. Yhdellä yläasteluokalla oli ollut liikuntatunnilla uintia kaupungin uimahallissa. Tunnin päätyttyä muutama poika oli opettajan kehoituksesta huolimatta jäänyt pelleilemään altaaseen. Tajutessaan, että he myöhästyisivät kohta koululle menevästä bussista, heille tuli kiire nousta altaasta ja juosta pukuhuoneeseen pukeutumaan. Yhdellä pojista oli pitkä ja paksu tukka, oikea kunnon heviletti. Hän yritti kuivattaa tukkaansa, mutta muiden alkaessa hoputtaa, homma jäi kesken. No, olisivathan he kuitenkin menossa takaisin kouluun bussilla, joten samapa tuo. Pikkumainen opettaja päätti kuitenkin antaa pojille opetuksen ja muiden noustua kyytiin käski bussin olla odottamatta, vaikka pojat juoksivat pysäkkiä kohti käsiään heiluttaen ja huutaen. Bussi sulki ovensa ja jatkoi matkaa jättäen pojat jälkeensä. Turhan monta poissaoloa keränneet pojat eivät halunneet myöhästyä seuraavalta tunnilta, joten ei auttanut muu kuin jatkaa juoksua. Koululle ei onneksi ollut kovin pitkä matka, juosten ehkä 15 minuuttia. Tuuli puhalsi ja pöllytti lunta. Kaikilla oli lämpimät vaatteet, tosin pitkätukkainen poika juoksi paljainpäin, koska hän ei halunnut kastella vasta ostamaansa merkkipipoa. Pojat päättivät huvikseen kilpailla, kuka ehtisi koulun pihalle ensimmäisenä. He juosta viilettivät toisiaan härnäten ja hävyttömyyksiä huudellen. Loppumatkasta pitkätukkainen poika kävi kuitenkin vaitonaiseksi. Muut pistivät sen hänen huonon kuntonsa piikkiin. Kun koulun piha jo häämötti, pitkätukkainen poika otti kaikkien yllätykseksi loppukirin. Hän ohitti muut ja juoksi kuin henkensä edestä aina pääoville, mutta ovenkahvaan tarttuessaan hänen kätensä yhtäkkiä veltostui ja hän kaatui maahan. Muiden ehtiessä paikalle poika vaikeroi päätään särkevän ja menetti sitten tajuntansa. Muut huomasivat, että hänen hiuksensa olivat jäätyneet jäiseksi kypäräksi hänen päänsä ympärille. Poika vietiin kiireesti sairaalaan, mutta oli jo liian myöhäistä. Hänen aivonsa olivat nimittäin jäätyneet. Opettajani kertoi kerran sukulaisensa tuttavasta, joka oli ollut menossa naimisiin. Näyttääkseen mahdollisimman hyvältä hääpäivänään tämä nainen oli alkanut käydä kuntosalilla. Pari viikkoa ennen häitä kuntosalin viereen avattiin itsepalvelusolarium. Tuolloin oli ollut hyvin muodikasta olla ruskettunut, joten nainen päätti kuntosalilla käymisen yhteydessä piipahtaa myös solariumissa. Nainen oli kuitenkin ihotyypiltään herkästi palava ja huonosti ruskettuva, jolle solarium ei oikeastaan edes sovi. Hän sai kuitenkin ruskettumisesta päähän pinttymän, joten kun ensimmäiset suositusaikojen mukaiset käynnit eivät tuottaneet tulosta, hän pidensi solarium-aikaansa ja alkoi käydä solariumissa joka päivä.
Naisella oli vaikeuksia sovittaa hääjärjestelyjä, töissä käymistä ja solariumia yhteen. Päivässä ei ollut tarpeeksi tunteja. Häiden ollessa muutaman päivän päässä naisen kihlattu huomautti, että tämä haisee omituiselle. Nainen arveli sen johtuvan stressistä ja osti uutta hajuvettä. Kun hääpäivä koitti, Kaaso ja morsiusneidot ihmettelivät, miten päivettynyt tavallisesti kalmankalpea nainen oli. Nainen kiitteli säteillen solariumia. Hän oli vielä aamulla käynyt ottamassa loppusilauksen. Viimein oli aika morsiusparin astella alttarille. Häävieraat huokaisivat ensin ihastuksissaan, mutta parin asteltua ohi alkoivat muutamat nuuhkia ilmaa kummastuneena. Mistä tuli tämä lihan haju? Kauaa ei hääväki ehtinyt ihmetellä, sillä samassa morsian kaatui vatsaansa pidellen maahan. Nainen kiiretettiin sairaalaan. Myöhemmin lääkäri totesi kollegalleen, ettei ole ennenmoista näkyä nähnyt. Naisen sisäelimet olivat kuin uunissa paahtuneet. Kotikaupunkini suosituimmalla uimarannalla on hyppytorni, jonka korkeimmalla 10 metrissä sijaitseva ponnahduslauta on lempinimeltään Surmanhyppy. Luulin pitkään, että nimi on syntynyt vitsinä, onhan 10 metristä pelottavaa hypätä, mutta viime kesänä kuulin kaveriltani, että nimi liittyy kuulemma erääseen vuosia sitten sattuneeseen tapaukseen. Rannalla kävi säännöllisesti eräs kokenut ja taitava uimari, joka oli erityisen tunnettu uimahypyistään. Siinä missä muut hyppivät ylemmiltä tasoilta lähinnä tikku suorana, tämä kaveri teki voltteja ja kierrehyppyjä ja vaikka mitä. Se oli kuulemma hienoa katseltavaa, joskin heikkohermoisimpia hirvitti. Eräänä kesänä uimari oli alkanut harjoitella erityisen vaikeaa temppua. Muut varoittelivat, että temppu on liian vaarallinen, mutta uimari piti päänsä. Yhtenä päivänä hän sitten viimein kiipesi ylimmälle ponnahduslaudalle aikeinaan toteuttaa treenaamansa temppu. Ihmiset kerääntyivät katsomaan. Ilmassa oli jännitystä. Uimari keskittyi, henkäisi syvään ja aloitti hypyn. Jokin meni kuitenkin vikaan. Yhden tahon mukaan kyseessä oli yllättävä tuulenpuuska, toiset taas sanoivat uimarin saaneen krampin. Uimari horjahti rajusti juuri ennen ponnistusta ja lähti putoamaan hallitsemattomasti ja oudossa kulmassa. Kun ihmiset kunnolla tajusivat, että jotakin odottamatonta oli tapahtunut, uimari läiskähti jo veteen. Sitten joku kiljaisi. Ihmiset rynnistivät hyppytornin juurelle ja kauhistuivat. Vesi oli värjäytynyt punaiseksi ja uimari kellui elottomana mahallaan, kasvot veden alla. Kun uimari kiireesti käännettiin ympäri, näky oli kamala. Uimari oli osunut veteen sellaisella voimalla ja sellaisesta kulmasta, että hänen mahansa oli repeytynyt auki. Hei vaan, toivottavasti pidit tämän illan tarinoista. Muistatko itse tällaisia urbaanilegendoja? Sana on vapaa kommenttiosiossa. Muista myös laittaa kanava seuraukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Mutta nyt, rauhallista yötä ja ensi kertaan. Welcome back! Hope you liked it. The stories you heard in this copycat video are all from my childhood. The original ones were quite short, like there was this one boy who ran outside in -20 degrees without a hat and his brain froze. So I just rewrote them into a little bit longer versions. What I found the most difficult in making this copycat video was definitely the narration. I don't actually have that much experience with like doing voiceovers or the audio editing stuff, so this and the previous videos have been quite educational. Still, I've got lots to learn, like how to control my voice better and how to
deepen my understanding of the audio post-production stuff. What I found the most fun was definitely making the intro sequence. I'm actually quite proud how it turned out. Okay folks, that's all for today. I hope you liked today's episode. If you did, I'd be super happy if you left a like. Also, I'd love to hear if you have any critique or some other thoughts, so if you got some time to spare, please leave a comment. I'm Hilda, your friendly Finnish copycat, and I hope to see you next time. Moi moi!